Moikka kaikki! Tänään mä teen teille meikkivideon pitkästä aikaa tai ehkä ensimmäistä kertaa ikinä. Contour-meikki L'Orealin uudella Infallible Sculpt Contour Paletilla. Mun värinä on medium. Mä valitsin tämmösen, koska on tullut vähän väriä tässä kesän aikana, niin tää on varmasti parempi siihen. Primeri koko kasvoilla, concealeria silmän alle tähän kolmion, sit meikkivoidetta. Ripset käännettynä stripsari kajaalia. Contour-meikin mä teen L'Orealin kausituotteella, eli Infallible Duo Sculpting Brushilla. Aloitetaan homma levittämällä korostusväriä ensin. Sanotaan, että korostusväri pitäisi aina levittää ylöspäin, niin se tekee kasvoista tavallaan, se vetää kasvoja ylöspäin. Okei, korostus on tehty, nyt on katse vähän valosampi. Siirrytään varjostuksiin. Kun sä laitat siveltimen korvasta tähän suuhun, niin siihen muodostuu se viiva, mihin toi tulee. Mulle on itse ainakin opetettu niin, että tohon silmän keskiosaan kohtaan tulee, se päättyy. Eli ei mielellään hirveästi sen yli. Varjostukset tehtiin aina alhaalta ylöspäin, niin sillä että avataan se katse, niin varjostukset tehdään aina ylhäältä alaspäin.